Minä olen Sandra ja esittelen teille nyt Kippihevostanli Galenan. Mennäänpä sisään. Täällä on tallin me hevoset. Aloitetaan täältä. Tässä on ori Teppo. Tuolla on orimme Jeppe. Tuossa on oikea opetusmestari Ruuna Kingi. Ja tuolla on myös opetusmestari Aatu. Tuolla on Omppu. Ja tuossa on oikein kiva kouluheppa Liina. Ja tuossa on jotain Tiimun naruja. Ja sitten täällä on ruokakuppi ja tuolla on kaurapussi, mutta tuolla ei ole nyt heinää, kun ne on hevosilla. Sitten varusteita. Tässä on minun varusteet. Tuossa Tepon. Tuossa on Jepen. Tässä Liinan. Ja tuossa Aatun. Tuossa Kingin. Sinne ei nyt ole mitään. Ja tuossa Ampun. Siinäkään ei ole mitään. Sitten täällä on vähän yksityisiä hevosia. Ne ovat jotain ihmehevosia, mutta ei katsota niitä nyt. Ja tässä on tällaiset varusteboksit. Niissä ei ole mitään, koska jos tänne tulisi jotain muita yksityishevosia, joilla on varusteita, niin sitten niihin laitettaisiin niitä. Mutta ei ole yksityisiä, joten ei laiteta tai käytetä. Sitten täällä on pyyhkeemme, joilla meidät kuivataan. Sitten tähän voi laittaa hevosen käytävälle. Tässä on tuollainen ketju ja sitten on tavallinen vähän pitempi, jos on vähän kauempana. Ja tuossa on toinen ketju, eli tähän näin. Täällä on varusteboksi. Tai siis tällainen hoitoboksi, laatikko, mikä tämä nyt onkaan. Voisimme ottaa sen nyt tänne ylös. Enkä tää nyt tulisi täältä. Siitä näkyy vähän läpi, mutta se nyt lähti auki oikein. Kansi pois siitä nyt. Upsista. Täällä on siis varusteita. Tuossa on harja. Tuolla on pinteli ja Kingin korvahuppupin on siellä. Tuossa on kampa, näettekö sitä? Tuolla Liinan pintelit. Tuossa kumisuka. Tuossa noin, tuossa. Tuolla vähän ponnareita ja tuo kärpäshapsuja, mitä kaikkea tuolla oikein on. Siellä on vähän kaiken näköistä. No, se voi nyt jäädä siihen, mutta kuitenkin. Sitten tässä on tällaiset varustenaulakot. Siinä on nyt yhden tuollaisen toisen tallin hevosen suitset, mutta kuitenkin. Sitten en näy tässä jaksossa vielä kenttien laitumia ja tollaisia, mutta seuraavassa videossa näette minkälaisia kenttiä meillä oikein on, kun meillä on kaksi hiekkakenttää ja yksi nurmikenttä. Ja sitten siellä on 2 hevosta vielä. Tai toinen on poni ja toinen on poni. Niin. Ja sitten, niin. No, voisimme nostaa tuon kannen nyt tuolta, kun se kerran nyt tippui näin kauan. Mitenkäs tämä nyt? Ja ihan väärinpäinkin minulla on tämä. No, sen laittaa nuo vähän kiinni. Sitten tuossa vielä
sitten nostamme tämän varusteboksin takaisin tuonne. Mistä me sen otimmekin? Miksi niin? Hän jälleen kaviolla vähän. Mitenkä se? Noin. Joo, ai niin, täällä on vielä juoksutusliina. Se on vähän huono vielä, mutta parempi on tulossa kyllä. Ja, no niin. No, hei hei!